Jumalauta, kattokaa, sieltä tulee uimapilvi. Vittos toi pilvi ja sanan ihme. Laslo ottaa tässä viimeisiä kaljoja. Ilekin soitti äsken ja kohta ottaa lisää varmaan Messenger-puhelu. Kattokaa mikä pilvi tuolta tulee. Toi tulee hiipii päälle tuolta koko ajan. Varpuset visätetään ja... Näin! Katsokaa, jos toi ei tuu jotain vettä tuolta kohta riskaa, niin ihme on. Tästä laittaa popit soimaan tosta. Pari kaljaa tässä sit alkaa Lasson elpyminen. Pääsee ehkä huomen kennoa taas. Ai kattokaa mitä pilvi, on hieno keli kyllä. Vittu, pakka syö tulee varmaan, vittu napit on jäässä. Kattokaa nyt perkele, tuo sataa vettä. Ai. Varpuset liu puussa viisertää ja Ile laulaa vaan. Ile ottaa autossa votkoo. Missä on Iilen emäntä? Ai vittu. Eiks toi on tuu? Huhhuh. Kohta se pilvi sieltä hiipii harmaan pilven takana. Seulasin joutaa Laslo kohtaa. Joo. Ei toi pilvi sitten mitään sanakkaan, saatan. Ai. Ei toi mitään sana, toi pilvi. Yli menee, saatana. Yli se menee. Yli menee pilvi, eikä sana mitään. Jos sataa. Tirp. Ei tää mitään sataa. Mut siellä on harmaattoa pilenä. Laulus laskeutuu pimeys sapuun. Ai. Pitäisikö tää nukkuu? Lämmintä vettä. Hyvä nousee. Varpuset visertää näin. No niin, nyt yrittää jotain pientä sadetta tulla. Rakeita. Nyt yrittää sataa jotain. Nyt se on hyvä.